tarvii aika paljon niinku ridata sitä jalalla, että se niinku vähän nopeutuu. Miten ne jalat voi? Noin, osaathan sä. Ja nyt et niin mihinkään muuta niitä. Ja sitten sisä-takajalka töihin vähän kevyempi istunta, jos ratsastettavuus antaa sen periksi. Liikutaan ja odotan. Ja oltti oikealle. Ulkoavut, ja etuosa vähän oikealle. Ja energiaa. Uraa pitkin, Mari, käytä vähän laukka eteen, odota laukka eteen. Ja sitten käännytään voltti tänne possuesteen yli. Ja et sulla on niinku rytmi ihan koko matkan sinne asti. Sisäkäsi pehmeä, ulko-ohja kääntää. Käännytään. Ulkoavut. Huomaatte, miten paljon vaikeampi niillä on kääntyä tänne oikealle, kun ei ole vasemman puolen apuja. Ajattele, että sä käännyt vielä vähän enemmän ulkoavuilla. Valmista se sisäjalalla ja käänny ulkoavuilla. Kerran vielä. Se uskaltaisi tulla vähän enemmän niin kuin pohkeesta kohti ohjaa. Kerran vielä, nyt on vähän kaukana, eikö niin? Rytmissä noin ihan sinne loppuun asti. Yes, hyvä. Liikutaan. Eteaskel. Just näin. Ja taas etenet siellä ilman tietenkin, että siitä tulee liian etupainosta. Eteen. Ja 1, 2, 4, 5, 6, 7. Ja sitten 1 voltti siihen vielä esteen yli. Hyvä. Ja käytä tätä laukkaa. Hyvä. Hyvin ridattu. Se on vähän niin. Ja koko ajan sitä takaosa aktiivisuutta. Otetaan näitä 3. Liikuta vähän enemmän, ettei jää ihan niin tyhjäkäynnillä. Joo. Taas takajalat töihin. Etene ja vastaan. Voi ottaa sekin ylös vähän pidentää. Hyvin. Ja 7. Ja taas etuosa ylös sieltä. Takajalat mukaan. Ulkopuolen avut. Ja ylös. Aktivoi takaa taas Mari, et se ei vedä itseään niin etupainoiseksi. Ja rauha. Sitten sinne ympyrälle niin, että tuntuu, että saat sitä enemmän sinne ulko-ohjalle. Vielä pari kertaa, että aina ulkopohja aktivoi sen. Yes. Ja vähän pidennetään niitä oksereita. 1 kerta vielä. Ulkopohja kääntää. Ulko-ohja auttaa. Kerran vielä, vaikka se puominyt on alhaalla, niin se siitä puoleen. Varo Riika. Ulkoavut, sisäjalka läpi. Yes, ja sitten siihen tunteeseen, että se kantaa itseensä ja takajalat tulee mukaan. Salom otetaan vaan tää jumppa kerran. Noin voidaan kansuttaa ylös.